katsoa. Tää on Officer 5, tänään ollaan Frisbee Golf 2 parissa ja tässä ruvetaan heittää 9 väylää. Nyt lähtee. Ja ei mennyt OB-alueelle, se meni aika hyvin. Sitten kuvataan seuraava klippi, kun otetaan toinen heitto. No niin, nyt lähtee toinen heitto. Toivottavasti mä en tallo mun puhelin, kun mä heitän. Varmaan. 9 väylää ja sieltä nähdään kolmannen heiton. Nyt lähtee kolmas heitto ja tällä kertaa sinisellä sharkkikiekolla. Toivottavasti puhelin pysyy pystyssä. Sieltä lähti hyvin. Kuun yli. Nähdään neljännellä heitolla. Neljäs heitto lähtee nyt. Joo. Meni kohta. Pukki! Miten toi on mahdollista? Toi on paras putti ikinä. Nyt lähtee 10 väylä tästä aloitusheitto. Toivotaan, että puhelin pysyy pystyssä. Hyvä. Joo. Ei tekniikkaa käyttää, että saa puhelimen kuvaamaan hyvin. Nyt lähtee eka heitto. Seuraava. Ja... Kiekolla ja sieltä lähti. Sitten toka heitto on seuraava. Heitto siis tosiaankin. Tästä näin. Ja suoraan OB:lle. Melkein. Onneksi ei mennyt. Sitten no, kolmas niin heitto. Nyt lähtee kolmas heitto. Let's go. Kympi väylää kolmas heitto. Ei OB:lle. Ja motivaatio on. Sitten neljännelle heitolle. Neljäs. Viides heitto ja toivotaan, että puhelin ei kaadu. Eli nyt kun meni OB-alueelle, eli tonne suuntaan meni kiekko, niin joudutaan heittää tästä rajalta. Viides heitto. Vähän vaikea näyttää, kun tää puhelin ei halua pysyä pystyssä ja tehdä tänään yhteistyötä mun kanssa. Tuntuuko, jos pitänyt ottaa se selfiestikin mukaan, että se tulisi jotain. Kokeillaan. Viides heitto. Nyt pitää sun pihän sairas niitä heittää. Jes, nyt lähti hyvin. Sitten kuudennelle heitolle. Kuudes heitto lähtee nyt. Pikku meni vähän härkää, mutta koetaan kuvata sitten seuraava heitto nyt. Älkää ihmetelkö, miksi tästä näkyy nolmikkoista, pitää kuvata tälleen. Vähän sun pihän kuvaamisen kanssa nyt meni. 8 on sisään ja nähdään seuraavassa klipissä. Eli 11. Nyt lähtee siis 11 väylän avausheitto tästä näin. Jes, hyvin lähti. Ja ei muuta kuin nähdään toista. Nyt lähtee toinen heitto. 11 väylää tästä näin lähtee täysin. Let's go! Juu moro. Älä mene OB-alueelle. Pitää varmaan heittää seuraava heitto OB:lle. Pitelemään joudun puhelimella kädellä pitelemään puhelinta. Puhelimella. Kun mä kuvaan neljännen heiton. Tuolla on kori. Tuolla noin. Ja tässä on sharkki, jolla heitetään neljäs heitto. Ja toivotaan, että puhelin kuvaa videon kunnolla. Neljäs heitto. Neljäs heitto kohtaan. Neljäs heitto. Poikkeuksellisesti kuvaan tälleen, kun on kiekko niin lähellä koria. Ja nähdään 12 väylän avaus. Nyt lähtee siis 12 väylä tästä avausheitto. Tästä näin sinisellä sharkilla heitetään ja nyt lähtee täysin. Makkaaja! Joo, moro! Toka heitto lähtee kohta, nähdään siellä. Pidellä käsillä tota... Vitsin, kamera suostuu kuvaamaan tätä kiekkoa, toi ei ollut muun kiekko, toi toinen. Ei kun toi valetele. Toi on mun pikkuveli. Ei ollut. Äänestä päätellä. Se oli iso veli. Ei ollut. Toi oli. Täällä valetelee mua tää. Me yritetään täällä hauskuudella saada lisää katsomisertoja mun kanavalle. Juu, tää on sen takia täällä mulla on yllätysvieraana. Ponnari 09. Niin, Jonneella. Niin. Antamassa katsomisertoja mulle. Nonni, nyt yritetään saada jotenkin kuvattua tää. Tuka heitto. Let's go, väijä! Älä mene OB:lle! Yes, ei mennä olis. Nähdään. Tuo oli mielestä kolmas heitto. Tässä näin. Ja helppo paari. Ja Vikkuvelikin on vähän heittymys, kun se on niin innoissaan. Ja... Sitten. Tää video olisi tässä aika lailla. Tää oli tosiaankin koosittavaa. 9, 10, 11 ja 12 väylistä. Ja pikkuveli oli tässä yllätysvieraana, koska se on ollut sulle perleilmää ja antaa mulle katsolla kertoa, joten menkää!
Mutta julkat mun videoita, kun sulla on kuori kontenttia! Niin, maestro, heilutus. Ja sitten... tai siis koossessa 90, 11 ja 12 välissä tässä ala, että maisemat, minkä näköisesti täällä on heittää. Näitä ja sitten ensi videossa heittää 16, 17 ja 20 väliä tulee, koska metsävälillä ei pääse noista puista päätelle. YouTubessa. Ja sitten... Multa katsona kertoja. Kyllä. Ja... jos tulee 10 koodi, mä teen uuden videon. Mä näytän naamaa on viimeisessä. Mä näytän naamaa, mun naamaa ja Pannari 09 naamaa. Lopetin tuossa video täällä Pannari 09 heitellut tuossa joo, kiekkoa. Pälä. Nyt saadaan kasvalla kertaa munkin kanavalle. Munen pian kanavalle. Juu, tää on hyvä idea. Ja nyt tekee Pannari 09kin. Juu, uusi trendi. Tilata se kanava, jotta sekin saa tilaa ja nousuu pienemmän tubettajana. Uusi trendi, juu. Ja... tämmönen uusi trendi vaan. Tosiaankin. Iskään vitsin kanava tilauksia, kun siellä on 472 tilaajaa. Ja 282 kertaa eikin tilaajaa siihen. 500, kun mä sanoin siinä Fortnite-videossa. Ja kun mun tässä edellinen video, jos te ette ole nähnyt sen, niin mä laitan ruudulle sen näkyviin ja laitan linkin tän videon kuvaukseen ja jättää siihen videoon sitten jo vielä äänissä, koska mä haluan niitä katselukertoja. Koska oikeesti mun Fortnite-videot on saanut lähiaikoina aika huonosti katselukertoja, missä se johtuu. Mun kanava ei tiedetä tarpeeksi. Joten jakakaa tää video Ertmosteerin kaverille, tuttaville ja perheenjäsenille, että mä saan lisää tilaa ja mun kanavaa tunnetaan enemmän täällä Suomessakin. Tässä on vähän meidän kotimaisemia. Ja jonnekaan metsin Discord-selulle, joka löytyy mun julkan esittelyvideosta, mä laitan tähän ruululle. Sen varautu sen näkyviin, jos se tilaatte sen mun kanavan! Ja käytti tutustumaan mun kanavaa, jota ette oo silleen, että tää on joku tylsä Arsmaster 5 kanava. Tai ei oikeesti tylsä kanava, täällä on kunnon kontenttia. Jos joskus väittää, että Arsmaster 5 on tylsää kontenttia, niin sanokaa niille, että sieltä löytyy nousevaa maailman parasta kontenttia koko Suomi-tubessa. Ja tosiaan pistäkää mä etsin kanavan ilmoituskello päälle. Ja piskää Ertmosterin videolle tykkäys, piskää alas kommenttipuksia, kommenttia, jos tulee kysyttävää, että pitäisikö mun tehdä esimerkiksi frisbee golf livea, jos sä haluat ruveta pitämään. Ja sitten älä sinä laule, jotta ei tule tekemään oikeus vaatimus tälle videolle. Ja tosiaankin, mitä mun piti sanoa, se on kestänyt jo 2 minuuttia lopettaa tää video. Niin, että kun se painatte sen mun kanavan ilmoituskelloa, niin saatte aina mun videoista ilmoituksessa aina, kun tulee uusi video. Täällä on hieno auringonpaisu, kun heitetään Fripo. Ja tää tulee muutenkin teille vähän tutuksi tää meidän kotirata tässä näin. Kun mä näen näitä väliä teille tässä videossa ja ensi videossa näytetään 3 viimeistä välää, eli 16, 17 ja 18. Ja kaikki välit on sitten par kolmisia, jos jotkut ihmettelee. Ja... sanoin niin, jos suurin osa teistä ei ole ehkä tilannut mun kanavaa YouTubessa, niin tehkää se ehdottomasti, koska meillä on pari prossaa ollut lähiaikoina niitä patin tilaajia. Joten tehkää se ehdottomasti, jotta me saadaan videokin se 500 täyteen, kun se on meidän tämän vuoden tavoite ollut jo. Me oli jo silleen viime vuonna semmosilla fiiksillä, että joo, me varmaan saa ensi vuonna se 500 tilaa täyteen. Miten kävi? Teidän takia mä se on se täyteen. Joten tilatkaa se mun kanava ehdottomasti. Ja sitten... ottakaa mun sovet haltuun, koska mulla on TikTokissa vaan 7 seuraajaa tai 8, koska mä oon kattonut niitä seuraamispyyntöjä, niin niitä on tullut. Niin piskää niitä tulemaan, jotta te näette mun kontenttia, että minkälaista kontenttia mä laitan sinne mun YouTube-kanavan tiedotuksista. Myös mun Instagram, koska sinne tulee välillä YouTube-ilmoitusten sisältöä. Niin. Ottakaa sekin haltuun. Mä voin jättää vaikka Pannari 09 kanava tämän videon kuvauksia, jotta pääsette katsomaan senkin videoita, tutustumaan siihenkin kanavaan. Ja jonka Discord-selulle uusina jäsenenä, jos olette uusia, linkki on tämän videon kuvauksessa. Ottamakaa kaikki mun somet haltuun, jota mun tämän videon kuvauksessa lukee. Siinä ottakaa mun somet haltuun kohdassa, jos välitte semmosen kohdan mun tästä videosta. Ja kaikki somet löytyy mun YouTuben tietojen osuudesta. On löytynyt jo varmaan melkein koko uran ajan, joten
Ja pistäkää myöskin mun Twitteri seurantaa. Sinne mä joskus silloin tällöin tiedotan mun videoista ja rupeen varmaan tiedottaa liveistäkin. Ja jos, teillä on innostusta riittää, niin voit kommentoida seuraava video tai tämän videon kommenttikenttää jo, että haluatteko te, että mä rupeen aloittamaan frisbee golf livet mun kanavalla. Koska silloin mä saisin ainakin katsoa ja koska mun liveissä on ruvennut olemaan nykyään aika paljon katsojia. Joten nähdään ensi videon parissa ja tilatkaa esimerkiksi Servisius Vessaa. Se olisi ensi saa moro. Ja nähdään ensi frisbee.